No niin, hei kaikille ja oikein mukavaa alkanutta vuotta 2016. Me ollaan täällä kansanedustaja Timo Heinosen kanssa pitämässä ajankohtaista varttia ja katsotaan, mitä Heinosen alkuvuoteen kuuluu. Moi moi! Terve, terve Timo! Miten sinulla on joulua juhlittu ja vietetty ja uusi vuosi on aluillaan? Miten on alkanut ja miten välipäivät vietit ja oliko uuden vuoden vaihteessa jotakin juhlatynkiä kenties? No joo, kyllä nyt tietysti oli ehkä vähän sellainen vuodenvaihde, että vähän niin kuin kaipas jo ehkä lomaankin ja pientä taukoa. Vaalivuosi takana iso vaalikampanja tehtiin omaa ja puolueen kampanja, sitten hallitusneuvottelut ja kyllä poikkeuksellisen tiukka ja voisi sanoa, että aika vaikeakin syksy eduskunnassa. Eli kun viimeinen istunto ja viimeiset äänestykset siinä joulun alla oli, niin oli kyllä sellainen tunne, että nyt on kiva vähän hengähtää. Ja mulla on aika pienet lapset, niin kylläkin vähän iskää kaipasi ehkä syksyn jälkeen, niin oli kiva viettää semmoinen oikein perinteinen mummulla joulupukki kävi ja kuuset koristeltiin ja kinkkua paistettiin ja sen tyyppistä. Ehkä vähän lunta kaivattiin, että olisi päässyt Pulkkamäkeen. Ja pakkastakin kaivattiin, on nyt sitä pakkasta on sitten saatu. No, uusi vuosi, sekin meni kyllä aika lailla semmoinen perheuusi vuosi, että oltiin Kalamajan kämpällä pari ystäväperheen kanssa ja ihan korpikämppä ja siellä avannot ja saunat ja semmoista rauhallista uuden vuoden vastaanottamista ja nyt sitten uusi vuosi ja työn touhuissa jälleen. Teitkö joku uuden vuoden lupauksen? Kerrotko vai? No mä en oikein tehnyt sellaista. Ehkä se on se, että mä lupaan tehdä jatkossakin parhaani niin ruunissa kuin kaikessa muussakin. Ja tehdä niin kuin sitä työtä niin kuin isolla niin kuin antauksella ja suurella sydämellä, missä saa olla mukana. Mä koen ennen muuta niin, että on etuoikeus, että tämmöistä työtä saa tehdä. Varmaan yksi on, että yritetään pitää itsestä myös huolta, eli kantaa aikaa niin läheisille kuin itsellekin. Ja ehkä se vähän tarkoittaa myös liikuntaa ja jotain muuta, mitä sitten tässä iässä on hyvä vähän lisää harrastaa. Millaisella ohjelmalla lähtee tämä alkuvuosi käyntiin, kun istunnot alkavat ja ihan muutenkin, varmaan tammikuussakin on kaikenlaista luvassa? Joo, tämä alkuvuosi on aina sellainen paikka vähän katsoa tietysti, mitä uusi vuosi tuo tullessaan. Ja mä oon tähän myös tammikuulle aika paljon sitten laittanut erilaisia vierailuja. Tuossa hetki sitten olin yhden päivän opettajanakin ihan yllättäen. Ja on luvannut, että tammikuussakin on käytettävissä, jos sellaista helppiä jossain aina tarvitaan. Mutta sitten on yritysvierailuja. Vierumäellä käy tutustumassa urheiluopiston toimintaan ja heidän juttuihin. Sitten mulla on sovittu tapaaminen Kantajärven keskussairaalaan. Vähän katsotaan sote-asioita siellä ja sen sairaalan tulevaisuutta. Muutamia yrityksiä, yritysvierailuja ja sen semmoista. Ja sitten vähän koulutustakin, että se on tiettyjä uusia juttuja tullut. Mä aloitin Rautamaantiyhdistyksen hallituksen varapuheenjohtajana, meillä on koulutusta siihen. Sitten on mukavaa kaikkea muuta, että tammikuuhana täytetään semmoisella erilaisilla jutuilla, mitkä on sitten vähän vaikeampi tehdä silloin, kun eduskunnassa on normaali valiokuntarytmi ja täysistuntorytmi käynnissä, niin nyt kierretään Hämettä ja vähän Suomeenkin. Niin, no entäpä eduskunnan alkuvuosi? No joo, eduskunnassa, kun tämä tulee olemaan semmoinen tietyllä tavalla, voisi sanoa, että tämän hallituksen, joka on lähtenyt ihan määrätietoisesti ja hyvin liikkeelle ja tarttunut toimeen, niin kyllä tämä on nyt sellainen näytön paikka tietyllä tavalla monessa mielessä. Että mun mielestä niin turha vielä tuomita ainakaan, että mitään ei saataisi aikaan. Tässä on valtavasti saatu aikaa. Meillä on hyvä hallitusohjelma, missä on selkeä niin kuin yhteinen tavoite ja yhteinen päämäärä, että laitetaan talous kuntoon, talouskasvulle, lisää työpaikkoja ja sitä kautta lisää verotuloja ja pystytään pelastamaan niin kuin hyvinvointiyhteiskunnan palvelut. Mutta kyllä tämä alkuvuosi tulee kuitenkin olemaan
niin kuin siinkin mielessä hirveän tärkeää, että nyt on sellainen toimeenpanon aika. Me tehtiin paljon päätöksiä jo syksyllä, mutta siellä on sote-uudistuksessa vielä sellaisia asioita, mitkä pitää saada niin kuin ratkottua. Ja erittäin isona tietysti sitten se, että löytyykö yhteiskuntasopimukseen vielä valmiutta työntekijöille ja työnantajilla. Mä itse toivon, että jopa tässä tammikuulla voisi vielä syntyä tämmöinen yhteinen tahtotila, että tehdään se yhteiskuntasopimus, kerran se on kuitenkin kaikkien kannalta paras ratkaisu, että se syntyisi. Mutta jos ei se synny, niin silloin tämän hallituksen pitää Juha Sipilän johdolla kantaa sitä vastuuta, mikä äänestäjiltä on tälle porukalle annettu. Ja se on vaikea paikka, mutta se on toisaalta näyttöpaikka. Ja jos siinä ei onnistuta, niin silloin voi sanoa, että tällä hallituksella ei ole niin kuin jatkomahdollisuuksia. Kyllä tämä on vastuunkantaja hallitus, mutta myös päätöksenteon hallitus. Eli kiireinen ja päätösrikas kevät, politiikan kevät on tulossa. No kiireinen ainakin, mutta toivotaan, että myös päätösrikas. Nyt ei enää niin kuin voida niin kuin vain selvittää taikka olla, että vaikka tätä hallitusta jonkun verran arvosteltu siitä, että nyt on mukaan kiire, niin eihän nyt mikään kiire ollut. Me ollaan, tai itse asiassa kiire on siinä mielessä, että tässä on liian pitkä aika kukkaan. Eli päätöksiä olisi pitänyt pystyä tekemään edellisen hallituksen aikaan ja jo sitä edellisen hallituksen aikaan. Kyllä tässä niin kuin lähes kaikilla puolueilla on vähän kuin peilin katsomisen paikka. Että sieltä olisi voinut jo Vanhaisen Kiviniemen hallitusten aikaan olisi voinut tehdä sotessa ja monessa muussa ratkaisuja, jotka olisi helpottanut tätä tietä yli tämän vaikean tilanteen. Ja kyllä tietysti nyt nämä talousuutiset Euroopastakin, niin onhan ne siinä mielessä huolestuttavia, että Euroopan talous näyttää elpymisen merkkejä ja me ollaan valitettavasti nyt Suomena jäämässä vähän niin kuin siitä kyydistä. Soten valmistelu etenee. Millaisia asioita on vielä ratkottava? Joo, sotesta siitä niin kuin se peruspäätös syntyi vähän pihtisynnytyksenä, mutta syntyi kuitenkin. Ja se oli tietysti tälle hallitukselle tärkeä juttu, että siinä päästiin niin kuin eteenpäin. Mutta nyt se on paljon ratkaistavaa. Pitää ratkaista se, että mitä kaikkia tehtäviä näille alueille sitten siirretään. Ja mun mielestä on ensiarvoisen tärkeää, että sinne saadaan mahdollisimman paljon siirrettyä eli tehtyä. Eli idea pitää olla se, että kun siellä on se sosiaali ja terveys, eli vanhat sairaanhoitopiirit ja ne toiminnat, sitten sinne tulee terveyskeskusten toiminnat, kuntien sosiaalitoimen toiminnat, mutta sitten sinne pitää tulla maakuntaliittojen toiminnat tai tulee, mutta myös elyjen ja avien tehtäviä mahdollisimman paljon, muita tehtäviä kunnilta, palo- ja pelastustoimi, eli valtavan isosta jutusta puhutaan. Ja ne pitää onnistua niin kuin nyt yhdistämään, ja sitten siihen pitää löytää myös hallinnollinen ratkaisu. Varmaan se tarkoittaa sitä, että siellä tulee olemaan valtuusto, hallitus, ehkä joitain jopa lautakuntia. Ja miten nämä päättäjät sitten valitaan? Se on eduskunnan jälkeen heti toiseksi niin kuin kovin paikka. Ja nythän on puhuttu listavaaleista. Itse mä en kannata listavaalia, vaan mä kannatan avoimuutta ja demokratiaa, avointa demokratiaa niin kuin siinä näkökulmassa, että äänestäjät päättää, ketkä sielläkin on päätöksiä tekemässä. Mutta se on tärkeää, että löydetään oikea paikka, missä ne vaalit sitten on, ja mielellään niin, että ne voitaisiin yhdistää jonkun toisten vaalien yhteyteen. Yhtenä vaihtoehtona mä oon julkisuudessa aiemminkin sanonut, että voisi miettiä sitä, että voisiko tämä ensimmäinen niin kuin siirtymäkausi esimerkiksi mennä yli, kun nyt on kuntavaalit, niin voisiko se olla vähän samantyyppinen kuin oli aikanaan, kun EU:hun liityttiin, niin ensimmäisen valittiin sieltä valtuusta, eli silloin eduskunnasta niin kuin EU-parlamentaari. Ja voisiko tässä olla joku samantyyppinen, että mentäisiin päästä siitä sitten normaaliin rytmiin ja normaaliin vaaleihin. Se voisi olla yksi ratkaistava tai mahdollisuus siellä. Kyllä, tärkeää tietysti on se, että sieltä löytyy sit aidosti niitä säästöjä. Niin kun rakenteita pitää purkaa, hallintoa pitää purkaa ja niin, että sitä rahaa riittää jatkossa enemmän itse tekevään työhön niin sosiaali- ja terveyspuolella kuin alueellisessa kehittämisessä ja tämän tyyppisessä. Kyllä tässä vielä valtavasti on avoimia kysymyksiä, mutta toivotaan, että niihin ratkaisut löytyy. Se on just yksi niistä, missä nyt punnitaan tämänkin hallituksen niin kuin päätöksentekokykyä. Kyllä. No niin, otetaan sulle jo nämä tutut nopeat kysymykset tähän loppuun. Okei, nämä on kivoja. Niin,
Mites tota, kirja vai elokuva? Kirja vai elokuva? No kyllä kirja valitsen kuitenkin. Hirveän vähän on tullut katsottua elokuvia. Vaikka Suomi-leffoja on nyt ollut hyviä, niin no joo, ei. Kyllä mä valitsen kuitenkin leffa ja elokuvateatterissa. Joo. Joo, leffa. Kyllä. Se voi olla aika nopea. Kovetaan sitä, että nopea pitää seuraa. Työ vai loma? No kyllä mä rakastan mun työtä ja mä kaipaan enempi työtä kuin lomaa. Mulla Helsinki on luonut sen, että mä tykkään tehdä työtä, mulle riittää aika lyhyt loma, eli työ. Entäs pizza, kebab vai hamburilainen? Sykryn kebab Bodrumissa ryhmällä. Joo, no niin. Entäs sitten juna vai taksi? No junalla pidemmät matkat, taksilla silloin kun on tarvetta, mutta kyllä mä oon henkilöautomies, mä tykkään ajaa omalla autolla ja kilometriä kertyy kyllä kiitettävästi, eli Skoda. Skoda vastaus. Kiitos hei kaikille oikein paljon seurasta ja me palataan taas näillä ajankohtaisilla varteilla myöhemmin, varmaankin tässä kuussa vielä. Joo, tehdään vaikka toinen vielä tuonne loppukuuhun ja hei, mun kotisivulla myös käynnistyy tämmönen uusi vierailijablogi ja Ujuni Ahmed on siellä ensimmäisenä kirjoittamassa nyt tammikuussa ja kerran kuussa on suurin piirtein niin vierailijablogissa myös juttuja ja kymppisynttäritkin lähestyy hyvää vauhtia mun blogille. Niin tilanne, se on kyllä pitkä aika. Missä osoitteessa ne on? www.timoheinonen.fi. Okei, moi. Moi moi.